Lapin ammattiopiston Seija Knuutila, millä tavalla sosiaalisesta mediasta hyötyvät Lapin poromiehet? Tai millä tavalla he voisivat hyötyä sosiaalisesta mediasta? Sosiaalisesta mediasta poromiehet. Sillä tavalla, että kun avoimeen ympäristöön yhä enemmän viedään tätä materiaalia, joka koskee porotalousyrittämistä. Ihan otetaan vaikka yksi esimerkki. Me ollaan tehty poronlihan leikkaamisesta 37 nettivideota. Eli pieninä pätkinä esitetään, miten se poro oikeaoppisesti leikataan. Porolihan suora myyjä voi kotoa omalta koneelta katsoa, että mitenhän se nyt piti tämä paisti tästä jaotella, mistä sieltä löytyy sisäpaistia niin edelleen. Ja siihen voi aina uudestaan palata. Viestintää sidosryhmille siis. Mitä kaikkia kanavia itse käytät sosiaalisessa mediassa? Mä käytän työni puolesta aika paljon. Eli mä oon perustanut hankkeelle, jossa toimin, niin Facebook-sivut. Ja siellä muuten on 88 fanittajaa, jotka kaikki on poropuolen ihmisiä, nuoria suurin piirtein, että on siellä joku vanhempikin. Eli hankkeelle on perustettu tiedotustarkoituksessa Facebook-sivut. Sitten on Twitteri. Tämä Twitteri on upotettu sinne meidän wikiin, joka tälle hankkeelle myös on tehty. Eli wiki on sellainen paikka, johon kaikki hankkeen toiminta viedään. Koskee se sitten tiedotusta, koskee se sitten lyhytkurssien järjestämistä tai koskee se sitten vaikka täydennyskoulutuksen järjestämistä poropuolen opettajille ja poropuolen neuvojille. Eli kaikki materiaali viedään sinne. Ja se teidän hankkeen nimi vielä oli? Hankkeen nimi on Porotalousyrittämisen erilaiset oppimisympäristöt. Seija Knuutila, Lapin ammattiopisto, kiitoksia.